Mikä on Säpämestari? Se on semmonen ohjelma, mikä tulee kakkoselta. Oliko se nyt lauantaisi? Se on sellainen ohjelma, missä pelataan salilla. No, siinä on niitä tehtäviä ja sitten siinä lopussa on peli. Niistä tehtävistä tulee niitä maaleja ja siitä sitten loppupeli. Minkä takia Steelersin pitäisi olla mukana Säpämestareissa? Sen takia, koska meillä on ihan joukkuehenki ja meillä on muutenkin erittäin taitava joukkue ja me voitaisiin jopa pärjätä kisaan. Tai me pärjättäisiin. Meillä on hyviä pelaajia ja me niitä pelataan joukkueena ja syötellään kaikille. No, meillä on hyvä joukkue ja me osataan pelata hyvin yhteen. No, kaikki on niinku kavereita. No, syötellään hyvin ja sitten autetaan toisia ja pidetään hauskaa. Koska meillä on hyvä joukkuehenki ja me ollaan hyviä pelaajia. Koska me ollaan hyvä joukkue. Miksi te olette hyvä joukkue? Koska me ollaan harjoiteltu. Mitä te olette harjoitellut? En mä tiedä. Koska se ohjelma on mielenkiintoinen ja siihen olisi kyllä kiva osallistua. Minkä takia teidän joukkueen nimenomaan pitäisi osallistua? Koska se voisi menestyä siinä. Peli kulkee ihan hyvin. Syöttely kulkee ja ollaan sen täällä. Sätkätaulukossa kolmantena. Miksi sun mielestä Steelersin just pitäisi päästä Säpämestareihin? Kun ne on parhaita. Kerro lisää. Kun ne on vaan niin hyviä. Juniorisalberti E2 01 syntyneet pojat. Aivan loistava joukkue. Täytyy päästä. Mikä se on se ohjelma? Säpämestari. Säpämestareihin. Mikä teidän joukkueesta tekee hyvän? Siinä on niin erilaisia pelaajia, että niin pelirakentajia ja maalintekijöitä ja syöttäjiä. Meillä on kaikenlaisia pelaajia, että kaikki on niinku tärkeitä. Me pidetään yhtä eikä jätetä toisia. No, tosi hyvä ja monipuolinen. Koska Steelersillä on hyvä joukkuehenki ja ne pelaa joukkuepeliä. Hauska. Jos nyt rehellisiä ollaan, niin meidän joukkue on niin paras. Paras mahdollinen valinta.